Mensahille pallo. Mensa lähtee pommittamaan. Sisälle puolustusta joku sieltä pois otetaan. Nyt katsotaan kuitenkin tämä, kun Mensa pääsee. Nyt on lähellä 2-0. Ja samassa kluuna kuin ensimmäisessä maalissa Petteri Forsell. Kolmanneksella. Välillä niitä tiloja kuitenkin löytyy ja Alho tulee boksiin ja pikku chippi ja nytkö se paikka tulee ja Evans Mensa pääsee. Niin Forsell nyt Enone suhteellisen vapaana. Hyvä syöttö vielä Evans Mensahille. Tästäkö tulee? Tai on tultava? Ja sieltä Evans Mensa huudattaa.
kerran vielä Mensahille ja tämä peli on paketissa. 71 minuuttia. Vincent tulee ja on tilaa. Tatomirovic ja sitten on pallo maalissa. Evans Mensah tietää. Puolustuksen selostaan Mensah laukoo ja laukoo toistamiseen ja laukoo toista kertaa tässä illassa. Vincentillä sitten Mensah. Nyt pitää Honan Raftilla kiirettä. Mensah. Hieno syöttö ja siihen on Vincentin paikka. Vincent ja pistää pallon. Reni esimerkiksi, kun se nyt viimeisen 10 minuutin höllää lasketaan, niin aivan hyvä niin Mensah. Peiponen. Ja Peiponen hakee. Tämä on hyvä. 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 Tämä on hyv